Että Kimille ei laitettu ihan uusia renkaita alle, vaan tuollaiset sisäänajetut versiot, eli ihan pakkatuoreita ei mielestäni Räikköselle vielä laitettu, kun nyt sitten tulevat molemmat Ferraritkin renkaan vaihtoon, eli nyt on peli avattu ja aletaan ajaa sitten niitä oikein tosissaan kovia aikakierroksia. Michael Schumacher, Felipe Massa tällä hetkellä viidentenä ja kuudentena sijoituksilla ei ole tässä kohtaa mitään merkitystä. Visikella joukko viimeisenä, Alonso seitsemäs, niin edelleen. Kohta kuitenkin tuo tuloslista heittää ja sellaisen kuperkeikan, että varmasti tiedetään sieltä jälleen kerran. Ihan Schumacher, Fernando Alonso kaksikko käy jo aika tiukkaa kädenvääntöä jo tuolla varikolla siitä, missä järjestyksessä radalle mennään.